Mä oon Rikkosen Riku ja mä oon trikkaaja ja trikkaus on kaikki kaikessa mulle ja se on tärkein asia mulle elämässä ja sen takia on todella siistiä olla Parsifalin roolissa ja koko tässä prokkiksessa. Trikkauksessa mä tykkään lähinnä siitä, että miten näyttävää se on ja miten sä voit tehdä niin paljon omaa juttua, ihan mitä vaan. Musta on kaikkein siisteintä, että pääsi oman rakkaan lajin kautta tämmöiseen prokkikseen mukaan ja Tampere-talon isolle lavalle. Ja pitää kyllä kiittää näitä tyyppejä, joiden takia mä oon päässyt tänne asti. Parsifal 4.4. Sitä ei kansi missään.